Taas 3 vuoden jälkeen muistat mieleeni palaa. Kun niitä kelaan uudestaan, se tekee vaan pahaa. Vaikka taaksemme jäi myös muistoja kauniita, eikä meille koskaan tullut edes riita. Niin silti se vaan aina pistää vituttaan mielen paskaksi, se vaan tuskaa. Miksi piti meidän mennä erilleen? Ihan suotta oltais voitu elää yhdessä vai kuinka monta vuotta. Mutta niinhän se on, ettei mikä kestä ikuisesti. Mutta tää todellakin liian vähän aika kesti. Ei auta muu kuin jatka eteenpäin ihan yksin. Todeta jälleen, et on tullut petetyksi. Kyynel silmässä mä muistelen sua. Kai säkin joskus muistelet mua. Valokuva kansiota yksin selan taas jälleen mennyttä syksyä mä tuun kelaan. Muistot, ainoa mitä susta jälkeen jäi muistot. Tuun aina muistelen sua jälkeenpäin muistot. Ei käyttää mun järkeen muistot. Oot aina mulle tärkeä muistot. Ainoa mitä susta jälkeen jäi muistot. Tuun aina muistelen sua jälkeenpäin muistot. Ei käyttää mun järkeen muistot. Oot aina mulle tärkeä. Ei muistoista eron pääse edes ajan kanssa. Voi kun vielä voisin viettää aikaa sun kanssa. Sun kuvas ikinä ei mun mielestä kato. Muistotkin ahdistaa kun tulviva pato. Muistan päivän jolloin ekan kerran sut tapasin sun kanssas. Niin monta kertaa suutelin ja halasin. Nyt veri maistuu suussa ja lämpöäs mä kaipaan joka sekunti enemmän. Kaipu mua vaan painaa, vaikka me ei enää yhdessä ollakaan. Siitä huolimatta mä tuun aina sua rakastaan. Tuli mikä tuli, en tuu sua ikin unohtaa.